Morjesta vaan kaikille ja pitää myöntää tähän heti alkuun, että yksi juttu mihin mä uskon täysillä on se, että parhaat asiat pysyy näkymättöminä. Ja se mitä mä oikeastaan tarkoitan tällä on se, että silloin kun ne ei näy päälle päin, niin tietää, että ne hommat oikeastaan ne toimii. Ja identiteetin hallinta menee just tämän kategorian alle. Silloin kun se homma toimii, kukaan ei oikeastaan huomaa tai tiedä sitä sen kummempia, mutta silloin taas kun se ei toimi, no, niin kuin mä vähän ehkä mainioin, se voi hyvin äkkiä löytää tiensä otsikoihin. Hyvä IAMI tai IDM-ratkaisu ei siis näy päälle päin, vaan se vaan yksinkertaisesti toimii. Se on vähän niin kuin sähköt tässä huoneessa tai vaikka lämmin suihku kotona. Kukaan ei kiitä siitä, mutta kaikki huomaa, jos se puuttuu. Jos siinä hommassa jokin mättää, niin yleensä alkaa tapahtumaan aika paljonkin asioita ja no, asiakastietojen vuotaminen on yksi monesta, mutta niin käyttöoikeuksien repsottaminen tai vaikka näitä tuntemattomia entisiä työntekijöitä alkaa löytyä roikkumasta sieltä ympäri järjestelmiä. Se on vähän niin kuin se palohälytin. Silloin kun se on hiljaa, kaikki on hyvin, mutta sitten taas kun se soi, niin no, voi olla vähän jo oikeastaan liian myöhäistä. Nähdään me taas ennen kuin kahvi jäähtyy. Palataan.